Ota, noin. Morjesta vaan kaikille. Et tullut 2 viikkoa videon on jaksanut tehdä. Sitä paitsi. Ja nyt mä teen teille haasteen mun kaverin kanssa. Moi! Jessin Jesse-pojan. Ja meillä on siis haaste, tai mä kuulin, aina jos hävii, sitten joutuu koskettaa sellaiseen sähköjuttuun. Tuo mukin lähellä se juttu. Ei tää kuvaa tätä ruutua. Kuuluu. Tuskin. Kuuluu. Nyt jos kuuluu. Ai, ehkä sitä pidä. No ihan sama. Aloitetaan matsi. Mä aloitan. Joo. Niin pitää koskettaa sellaiseen sähköjuttuun. Se tulee sitten siinä lopussa. Ja aina jos häviää. Saattaa sit vähän lagia. Sillä on huono netti. Niin, on huono netti. Skiptaa huono UP:t. No, OP. Mitä sä Jessi teet? Tää video saattaa sit kestää ihan sikana. Mä haluan tätä kakaamäppiä. Tää on ihan paska. Nämä tyypit saa olla nyt niin hyvän tyypin. Tosta bonuksestakin paljon kestänyt 2 minaa. No, ei voi mitään. Saattaa kestää jopa yli 20 minaa. Tai jopa 16 sanoisin. Varmaan jotain 16-17 minaa tulee kestää. Näytä. Jäätä pelaatte futakentällä. Mitäs vois nyt sanoa? Ei mitään. Tietenkään. Ei oo sanottavaa. Ja älkää sit ihmetelkö, jos taustat kuuluu jotain autoja, niin se on vauva. Ai joo, se on nukkumassa. Mun kaveri niitten sen pikkuväli just nukkumaan. Ja me vaan täällä niinku tehdään video, niin pitää olla aika hiljaa. Onneksi tässä on ovi. Niin. Ujujujujui. Ujujui. Laitetaan tääkin tänne avustukseen. Ja ettei saa tarvitse koskea siihen juttuun, sillä se kirpasee kyllä vähän. Se nyt niin paljon osata, mutta kirpasee kumminkin. Vähän lagaa. No nyt pärjätään ainakin. On paljon lagaa. Kyllä tää nyt lagaa. Ja video saa yllättävän paljon. Oh no, oh no. Oh no. Mä en halua koskea siihen sähköjuttuun. No, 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 no. Meitä pelaatte tai kysyä. Ei, mä menetin helttiä kai. Ei, mä menetin helttiä. Lagaa ihan rusti. Miksi niin paljon lagaa? Tikka mä ei tää lagaa. No niin, nyt ei lagaa. Paitsi vähän tietenkin. Joo, eli tästä pelataan. Minecraftia. Jessi pelailee. Vähän tästä. Ei olla jotain 2 yllä. Eihän oo. 9:39. Oho, en tiedä. Se on se aika, mihin me valvotaan. Nyt meikä tekee 2 viiniin. Tekeekö? Jessi 3. Vähän. Niin sillä kanavalla. Mm. Mine on huono.
Mä käydään testaa sitä. Läpällä testataan minä taas. Vaan tää video on kestänyt 5 minuuttia. Pitäähän se minne pitää, koska... Oh no. Oh no. Shit. Odottakaa pieni hetki. Tadaa, siinähän se tulijoita on. Loistaa kuin aina. Pimeässä. äsken maassa. Joo. Pimeässä loistaa tulinoita. Minä en tiedä mitä mä puhun. Pimeässä loistava tulinoita. Tähän laitetaan nostoja. Mun ja Pertun internetin kirjoittaa ääre. Niin tulee Riihimäen kaupunki, sillä meidän ope meni kerran Männylle. Ja salaa. niin ja sitten kirjoitti siihen Riihimäen kaupunki. Tiedä miksi. Sitten se laittoi sen taululle näkyviin, niin sitten me saatiin jälkkää. Eihän saatu. Sutta ei saanut tulla 2 viikkoon. Ei, niin se oli meidän sijainen. Se ei se opettaja sai jälkkää. Nyt mä säästän tuohon vairiin. No. I'm dead. I'm dead. Onks sun vieläkin tätä rinua? Oh shit. On jo, mä otan nyt juuri hörpän rinusta ja rekordi menee pauselle. Sori takaa pausilla peri hävistä, mutta myös joten molemmat koskee sähkölankaan. Ai mitä? Moro.